Okay, dear friends, we have one more session to go in this long but very democratic day. I'm glad to see that so many of you are still participating, and I think we haven't solved all the questions and problems concerning democracy. And maybe we do that in this last panel debate here. And now I will change to Finnish. We shall lead this debate in Finnish language, so everybody who needs the interpretation, please take the headphones for that. Eli viimeistä viedään tämän demokratiapäivän merkeissä, viimeistä, mutta sitäkin paremmassa seurassa. Meillä on siis paneelikeskustelu, jonka otsikoksi on annettu tai valittu suoraa vai edustuksellista demokratiaa, mutta kuten äskeisessä sessiossa kuultiin, niin demokratialla on monta ulottuvuutta ja monta tasoa, kansallista, paikallista, kansainvälistä ja niin edespäin, että keskustelu saa toki näissä puitteissa polveilla laajastikin. Esitellään panelistit. Meillä on ohjelman mukaisessa järjestyksessä ensinnäkin täällä Tuija Brax, joka on vihreiden kansanedustaja, ollut puolueenjohtaja, ollut pitkäaikainen ministeri, ja ehkä erityisesti halusimme sinut tähän paneelikeskusteluun sen takia, että olet, voisi kai sanoa, että suomalaista parlamentaarista järjestelmää ravisuttaneen kansalaisaloitteen tekijä, voisi kai sanoa sen eräänlainen äiti. Tervetuloa. Kiitoksia. Sitten meillä on siellä reunimaisena Eero Vainio, joka on SDP:n varapuheenjohtaja kunnallispolitiikassa mukana ja katsoo varmasti demokratian ja edustuksellisuuden ja suoran demokratian mahdollisuuksia erilaisesta sukupolvikokemuksen kautta kuin meidän kolmas poliitikkoedustajamme, joka ei ole Taru Tujunen, joka on sairastunut, ikävä kyllä. Hän on saanut kokoomuksen puoluesihteeriä tähän debattiin mukaan, mutta sen sijaan saimme 50 vuotta poliittista kokemusta. Pertti Paasio, SDP:n entinen puheenjohtaja, ulkoministeri ja ties vaikka mitä. Ja sen verran paljon olen kuullut, että demokratiasta hänellä ainakin riittää näkemystä. Ja sitten meillä on tutkijaedustajana Jenni Rinne Helsingin yliopistosta. Hän tutkii demokratiaa, eduskuntaa, parlamentarismia, ties mitä. Ja olemmekin rakentaneet tämän liikkeelle lähdön näin, että meillä on tässä avauspuheenvuorokierros, mutta annamme tutkijan ensin laittaa maksimissaan 5 minuutilla pienen agendan, johon sitten päästään reagoimaan. Jenni, ole hyvä. Kuuluuko se nyt? Joo, se on varmaan ollut liian alhaa. Joo, kiitos kutsusta. Tämä on mieluinen tilaisuus mulle. Ja aika paljon yhtymäkohtia näihin mun muistiinpanoihin nyt tässä, mitä olen tämän päivän aikana kuunnellut. Eli olisin aloittanut just tämmöisellä huomiolla, että Sartori on sanonut, että me eletään tällaista hämmentävän demokratian aikakautta. Tarkoittaa juurikin, niin kuin Tarja Halonen toi tuossa myös esille omassa esityksessä, että demokratialle ei ole mitään yksiselitteistä merkitystä, paitsi että arkikielessä tunnutaan aina, kun puhutaan demokraattisuudesta tai demokratialla, niin siellä viitataan aina kaikkiin asioihin, jotka on hyvää ja toivottavia asioita. Ja niin kuin Milja Kurki toi äsken esiin, että usein kun puhutaan demokratiasta, niin me tarkoitetaan aina liberaalia demokratiaa, että nykyistä, jossa äänestäminen on kovasti keskeinen, johon mä ehkä myöhemmin, jos mulla on aikaa, niin palaan. Mutta mä nopeasti katsoin tähän pohjaksi, kun puhutaan nyt tästä demokratiavaiheesta ja demokratian legitimiteettikriisistä. Mitä tarkoittaa? Kuuluuko? Se pätkii. Onpa omituista. Niin vaan se, että minkä kriisi tässä on itse asiassa kyseessä, että onko koko edustuksellinen järjestelmä kriisissä vai onko joku sen muoto kriisissä. Ja näin on argumentoitu jotkut tutkijat, ja mä
perehdyin Sami Borin vasta julkaisemaan Demokratiaindikaattori 2013 tutkimukseen, joka pari viikkoa sitten tuli ulos, niin siinä nimenomaan osoitetaan, että tämä vaali- ja puoluedemokratia on kriisiytynyt perusteella, että puolueen perusteella äänestävien määrä on vähentynyt jatkuvasti. Nyt se on kai puolet ja puolet noin suunnilleen äänestää henkilöä, puolet äänestää puolueen perusteella. Äänioikeutetusta 6% kuuluu puolueisiin, eli tavallaan tämä puolueosallistumisen kannaltakin on murros käynnissä, ja heistä yli puolet on täyttänyt yli 60-vuotiaita, että ainoastaan perussuomalaiset ja vihreät on pystynyt mobilisoimaan nuoria puoluetoimintaan mukaan. Mutta semmoinen pointti, mitä mä itse haluaisin ja mikä tässä on vilahdellut tämän päivän aikana, on se, että se edustuksellinen demokratia, että se ei ole pelkästään vaaleja, vaan se on jotain muutakin kuin pelkästään vaaleja ja äänestämistä. Niin mä tavallaan haluaisin kääntää tämän keskustelun jossain vaiheessa, ja mä oon iloinen, että Pertti Paasi on päässyt tähän mukaan, koska et mikä on eduskunnan rooli tässä kaikessa. Et jos demokratia arvioidaan pelkästään, että tavallaan tämän demokratia-arvion ulkopuolelle usein ollaan jätetty tämä poliittisen järjestelmän toimintatapa ja sen ongelmat, ja jos tämä mittaaminen näissä indikaattoreissa ja muissa kohdistuu vaan kansalaisiin ja vaaleihin, niin tavallaan tätä vajetta ei voida selittää pelkästään tällä äänestämättömyydellä. Ja kiinnostavaa vielä tähän puoluedemokratian kriisiin on vastikään myös ilmestynyt Kansalaisfoorumin tämmöinen raportti, joka oli oikeusministeriön hanke, kansalaisnäkökulma suomalaisen demokratian tilaan, ongelmiin ja ratkaisuihin. Niin siellä itse asiassa suomalaisen demokratian ongelmiksi järjestyksessä oli ensinnäkin kansanäänestysten vähäinen käyttö, toiseksi ryhmäkuri, kolmanneksi eduskuntaan hallituksen virkamiesten kumileimasin, ja sitten neljäntenä, että valmistelun läpinäkymättömyys ja vaikea selkoisuus. Eli tavallaan kun mä itse katsoisin tätä puolueedustuksellisuutta, niin tavallaan sen arvioinnin kriteerit on ehkä muuttumassa siinä mielessä, että se mikä on ajatellut aikaisemmin mekanismiksi vakauttaa demokratia siinä mielessä, että puolue toimii yhtenäisesti eduskuntatyössä, ja johon on vaadittu sitten ryhmäkuria, johon on vaadittu tietynlaista tämmöistä kohesioa, niin se itse asiassa näyttää, että se kansalaisten mielestä on kääntymässä itseään vastaan, ehkä jollain lailla. No niin, puolueetko tässä nyt sitten on demokratian esteenä? Tuija Brax. Puolue, se olemme me, ja peilin katsomisen paikka on kaikessa. On totta, että suomalaiset puolueet vetävät poikkeuksellisen vähän kansalaisia tällä hetkellä mukaan toimintaansa. Mä tulen suvusta ja perheestä, jossa puolue on ollut aina aika keskeinen osa kaikkea aikaa ja toimintaa. Ja jos mä ajattelen sitä kokemusta tämän päivän siihenkin perheeseen, missä mun poikani kasvaa, niin on ihan selvää, että Suomi on muuttunut aika pysyvästi sen suhteen, että puolueiden kautta hyvinkin yhteiskunnallisesti aktiiviset hyvän suomalaisen koulutuksen saaneet ihmiset eivät mieti asioita. He miettivät silloinkin, vaikka he olisivat sitoutuneet johonkin puolueeseen, niin asioita kyllä enemmän muuta kautta kuin vain puolueen kautta. Että muutos on valtava. Jos me katsotaan, että tapahtuuko sama muissa Pohjoismaissa, mikä minusta tässä demokratiakeskustelussa on aika oleellinen kysymys, niin ei näyttäisi tapahtuvan samassa mittakaavassa. Muut Pohjoismaat, myös puolueet, myös perinteiset puolueet, Ruotsin varmaan, kun ollaan täällä Kalevi Sorsa-säätiössä, niin Ruotsin sosiaalidemokraatit yhä pystyvät masinoimaan selvästi myös nuoria opiskelijoita aivan eri tavalla kuin Suomessa. Että me puhutaan puoluekentässä, mutta myös edustuksellisen demokratian kriisissä semmoisista tekijöistä, joissa minusta yksi kysymys on, että miksi me muistutetaan viimeisen 20 vuoden kehityksessä enemmän Baltian maita kuin muita Pohjoismaita. Ei muissa Pohjoismaissa tunneta myöskään tämmöisiä äänestysprosenttien laskuja. Muissa Pohjoismaissa ei tunneta sitä ilmiötä. Mä oon syntynyt vuonna 1965 ja mä satun olemaan just se rajatapaus, eli se vuosikerran edustaja, jonka jälkeen mua nuoremmissa eduskuntavaaleissa äänestysprosentit ovat aina olleet alle 50%.
ja jonka sitten vanhemmissa on vielä toistaiseksi ollaan oltu myös 50 yli. Sielläkin heikentymistä tapahtuu. Tätä ilmiötä ei tunneta Ruotsissa, Norjassa eikä Tanskassa. Eli jotain on tapahtunut jo ennen 90-luvun lamaa, siinä 80-luvun ehkä semmoisen jälki, kun tästä niin kuin Neuvostoliiton haamusta päästiin, niin syntyi jotenkin semmoinen ajatus, että edustuksellisella demokratialla ja puolueella oli jotain semmoista likasta, liian paljon kähmintään, jäykkyyteen, kabinetteihin liittyvä asia, että Suomessa nuoremmat sukupolvet eivät ole tunteneet, että se on aito kanava vaikuttaa. Ja mitään tämmöistä ei ole tapahtunut muissa Pohjoismaissa. Tämä on mun ensimmäinen toive, että me mietitään, mitä ihmeitä on, miksi Suomi poikkeaa nyt. Vähän kuin mentäisiin uudelleen 30-luvulle, jossa mietittiin sitä, että onko Suomi Baltian maa vai Pohjoismaa. Lapuan liike kaadettiin, tehtiin monia isoja ratkaisuja, mutta meidän yhteiskunnassa on ollut virityksiä, jotka on sillä tavalla epädemokraattisempia virityksiä kuin muissa Pohjoismaissa. Et eihän se ollut ihan kirkossa kuulutettua, että me oltaisiin aina kuuluttu tähän pohjoismaiseen todella avoimen demokratian yhteisöön. Ja tämän takia minusta on vakavaa, mitä meillä on tapahtumassa. Mä luulen, että tämä on niin paljon ylitse kaiken muun, että toisena seikkana sanon, ennen kuin päästään niihin kansalaisaloitteisiin, että prosessit ja avoimuus, joka se oikeusministeriönkin foorumi otti esille, niin ne on hirvittävän vakavia asioita, ja kun prosesseista ei pidetä huolta, niin siitä seuraa pettymystä ja epäluottamusta järjestelmiin. Jos me katsotaan myös tätäkin vaalikautta, jossa vihreät ja sosiaalidemokraatit hallitsevat, meillä on mandaatti ja meidän pitäisi palvella kansalaisia. Me ollaan tehty järjestää jättisuuria miljardiluokan päätöksiä salassa, kerrottu ne vasta jälkikäteen. Perustelut ontuu, perustelut osoittautuu vääriksi, koska mitään läksyjä ei ole tehty itse asiassa hallituksen sisälläkään. Taas kerran ollaan tilanteessa, jota pohjoismaisille kollegoille on hirveän vaikea selittää. Ihan vähän aika sitten tapasin ruotsalaisia sekä konservatiiveja demareita että vihreitä, ja he olivat hyvin hämmentyneitä, kun mä kerroin näistä meidän veropäätöksistä ja kuntademokratiapäätöksistä ja rakennepaketin synnystäkin. Tuija Brax tuli siinä siteeranneksi oman väitöskirjani otsikkoa Pohjoismaa vai Baltian maa, Pohjoismaa vai kansandemokratia, se koski 40-luvun jälkipuolista. Anteeksi, mä huomaan, että mun täytyy kirjoittaa sille jatko-osa, joka käsitteleekin nykytilannetta tässä demokratiakäsityksen kannalta. Mutta Eero Vainio... Olis lukenut sen väitöskirjan, anteeksi. Eero Vainio, sinä ei, kuitenkin lähdit puoluekanavaa pitkin muuttamaan yhteiskuntaa, etkä katumielenosoitusten kautta tai muun toiminnan, vai kulkeeko ne käsi kädessä? Kyllähän ne kulkee käsi kädessä. Itsellä mä just mietin, että milloin ekaa kertaa on tullut tämä puolue mieleen, niin kyllähän se on toi Agitprofin puolueen laulu, mikä joskus, mitki edelleenkin. Se nyt päällä. No niin. Joo, eli kunhan ajatus ei pätki, no sekin kyllä katkesi. Joo, eli se on Agitpropin toi puolueen laulu, mikä joskus, olisinko ollut yläasteikäinen kaveri, oli käynyt kirjastosta hakemassa levyjä, sitä kuunneltiin, ja siinä laulettiin puolueesta ja tällaisista perusasioiden oppimisesta ja muusta, ja samaan aikaan sitten se oma yhteiskunnallisen aktivismin muoto oli sitten se, että kun näin kadulla tappeluita, niin meni siihen katutappeluun sitten väliin, koska tiedän minkälaista olla se, jota kukaan ei tule puolustamaan, niin sitten ajattelin, että en halua, että kukaan muu joutuu siihen tilanteeseen, joten menen sitten jeesaamaan. Ja no sitten ehkä nämä molemmat siinä sitten hautu samaan aikaan. Tuntuu, että se pelkkä laulujen kuuntelu tai sitten tämmöinen Lahden kaduilla tappeluiden keskeyttäminen, että nämä ei ole ihan riittäviä tapoja vaikuttaa. Ja sitten mietin, että onko se kansalaisjärjestöt vai puolueet se kanava. Ja ajattelin, että no kansalaisjärjestöt, niin nehän yrittää sitten lobata lainsäätäjiä, eli puolueita, ja puolueet säätää sitten ne lait, vaikkakin niin kansalaisjärjestöt niin on mediaseksikämpiä toimijoita oli silloin ja on ehkä edelleenkin, mutta ajattelin, että se puoluepolitiikka on se keino, ja silloin oli tietysti 16-vuotiaana itseluottamusta jonkun verran, en tiedä oliko enemmän vai vähemmän kuin nyt 26-vuotiaana, mutta kuitenkin oli, ja lähdin puoluetoimintaan, ajattelin, että sitä kautta voi muutoksen sitten tehdä, ja nyt sitten tietysti tätä kanavaa pitkin, niin olen itse päässyt siihen pisteeseen, että puolueen varapuheenjohtajana, niin nyt sitten istun
meillä ministeriryhmässä, hallitusryhmässä ja muualla, missä olen käytännössä vallankäyttäjänä, kansan nostamana vallankäyttäjänä ilman kuitenkaan sitten tämän edustuksellisen demokratian antamaa legitimiteettiä. Eli minulla on se puoluedemokratian antama legitimiteetti taas siellä toimia, että olen se kentän vihainen ääni sitten siellä muun puolueen johdon lihassa, jos näin voisin vaikka leikkisästi sanoa. No joo, mutta siis tämä on yksi näkökulma ja kyllä niin kuin puolueet on tärkeä osa. No sitten kun tullaan tähän edustuksellisuus vai suora demokratia, niin se on ylipäätään vähän falski se kysymys, kun jos ajatellaan, että tämmöinen tyyppiesimerkki tästä suorasta demokratiasta on sitten kansanäänestys taas. Mutta kansanäänestyksessäkin niin jokuhan aina sen agendan asettaa, mistä äänestetään. Että ei sekään ole niin kuin yksiselitteinen. Aina siellä on joku, niin kuin Halonen sanoi, että valta on jossain muualla. Ja aina on joku, joka määrittää sen, että mistä yhteiskunnassa keskustellaan. Aina jotain määrittelyvaltakamppailuja käynnissä, missä sitten otetaan ne suuret yhteiskunnalliset taistelut ja joku ohjaa sitä kysymyksen asettelua ja muuta. Että on se sitten virallinen poliitikko tai kansanmies tai muuta. Mutta sitten tullaan tähän ehkä, itse siis arvostan suoraa demokratiaa, näkisin, että sen poliittisen päätöksenteon pitäisi olla niin puolueen sisällä kuin muutenkin avoimempaa. Ja tämä sosiaalinen mediahan on yksi tätä. Ja esimerkiksi itse niin kunnallisvaaleissa niin mä olen käytännössä sosiaalisen median Facebookin nostama ollut oikeastaan aina, ja nyt sitten Hesari uutisoi, kun mut varapuheenjohtajaksi valittiin, että olen Facebook-juntattu varapuheenjohtaja, ja näin poispäin taas, vaikka oma käsitykseni oli se, että tässä luotiin tämmöinen avoin prosessi, missä kyse oli siitä, että ihmiset innostui, ja ne, jotka oli sitten Facebookin kautta puoluekokousedustajat ennalta yhteyksissä, niin pystyi luomaan sen agendan ennen kuin sitten nämä viralliset kokoukset oli edes kokoontunut, ja sitä kautta sitten johtamaan sitä keskustelua niin sisällöistä kuin henkilövalinnoista puoluekokouksessa tiettyyn suuntaan. Ja sitten taas paikallistasolla niin tämmöisen Joku Järkilahden joukkoliikenteeseen ryhmällä on aikanaan 2007 Palkkiaralla puoli sattumalta, kun huomasin, että Facebook on näppärä systeemi, Suomesta oli noin 4000 tyyppiä siinä ja joukkoliikenne oli pänninyt, oli tämmöinen 3000 nimeä nuorisojärjestöjen kanssa Lahdessa kerätty ja viety adressi kaupunginvaltuusto puheenjohtajalle ja mitään ei tapahtunut. No sitten tuli tämä Facebook-kiloin ryhmä, meni aikaa, kunnallisvaalit alkoi lähestyä, sitten tajusin, että tällä voi ollakin yhteiskunnallista merkitystä. Ja otin paikallismedian yhteyttä ja sanoin, että täällä olisi nyt tämmöinen 400 ihmistä, jotka joukkoliikennettä ajaa. Ja lehti teki jutun siitä, Facebook oli uusi juttu, tämä joukkoliikenne oli tavallaan uusi juttu. Ja sen jälkeen siellä oli 2000 henkeä tässä Facebook-ryhmässä, jolle mä pystyin suoraan yhdellä klikkauksella lähettämään omat sitten viestini. Tätä kautta nousin sitten, pääsin kunnallisvaaleissa läpi ja myöskin tämä joukkoliikenne oli Lahdessa niitä kärkiasioita, mitä ajettiin. Eli sikäli olen niin kuin Facebookin kautta ajanut niin omaa asiaa niin kuin yhteistä asiaa. Mutta nyt sitten taas, kun olen niin kuin päätöksentekijänä, niin huomaan itse asiassa sen, että tämä sosiaalinen mediakaan niin ei sekään ihan aukoton ole, että sielläkin helposti niin tapahtuu tavallaan sama asia kuin tämmöisissä suurissa joukkokokouksissa, että vain ne puheliaimmat nousee kovimpaan ääneen, ja sitten se, että mikä näiden aktiivisempien yksilöiden tietotaso on suhteessa sitten näiden päätöksiä tekevien tietotasoon, ja mikä se keskustelun tyyli on, ja jos tämä rako on niin kuin hirveän iso, niin sitten se tilanne ei ole kovin hyvä, ja nyt esimerkiksi Lahdessa se on tämmöinen homekoulukysymys, mistä olen tänäänkin tuolla lahtelaismastoministeriössä vääntänyt, niin siinä huomaa sitten sen, että itse vaikka yrittää kuinka selittää päätöksentekijänä niin kuin kymmenettä kertaa samoja asioita, mistä kuntalaiset on vihaisia, niin se on hirveän vaikea se tilanne, kun taas nämä kuntalaiset ei tiedä niitä kaikkia yksityiskohtia, mitä tämä prosessi varrella on ollut. Ja huomaa, että tässä tilanteessa niin moni poliitikko päätyy siihen, että he itse asiassa keskusteleekin vaan keskenään. Että se on paljon helpompi, ja nyt on itse tavallaan keskellä sitä prosessia, missä niin kuin ymmärrän sitä, että miksi muodostuu niin kuin eliittejä ja tämmöisiä kerhoja, missä ainoastaan samasta asiasta kiinnostuneet on keskenään. Sen sijaan, että olisi aitoa tällaista niin kuin monipuolista keskustelua, ja tätä kauttahan niin kuin muodostuu yhtä lailla euroeliitit kuin poliittiset eliitit, ja siinä on sitten syntynyt tämmöinen, että ihmiset, joilla on tarpeeksi samanlainen tietotaso, lähtötaso siinä, niin on paljon helpompi keskustella keskenään kuin sitten tilanteessa, missä toisten tiedollinen lähtötaso on nollassa ja toisten se on tuolla.
Ja tämähän on oikeastaan juuri se demokratian kysymys, että jotta voisi olla aitoa niin kuin tämmöistä kansalaisosallistumista, niin meillä pitäisi olla semmoinen keskustelukulttuuri, missä ei sitten pelkästään niin kuin tiedollisesti tai rahallisesti rikkaimmat sitten dominoistakin. Älä nyt tyhjänä koko pakkia kerralla. Anteeksi, oli. Sosiaaliseen mediaan se on varmaan... nuoruuden innokkuutta, kyllä se tästä palataan vielä karsiutuu. Se puolue, josta sinä kuuntelit laulua, niin sehän ei varmaan ollut koskaan väärässä mun käsittääkseni. Se oli sen tyyppinen puolue. Ja sosiaalidemokraattisessa puolueessa on taidettu juntata jo ennen Eero Vainioitakin, vai mitä, Pertti Paasio? Toinen kysymys vielä tästä tuli nousi, että minusta Eero puhui vähän siihen tyyliin, kun kansalaisjärjestö on yksi luokka ja puolue on toinen luokka, mutta joskus ajatellaan, että puolueet ovat kansalaisjärjestöjä. Alun perin olikin. Pertti, ole hyvä. Kyllä ne vieläkin ovat kansalaisjärjestöjä. Mä voisin todeta, että kun kysytään demokratiasta poliittisessa päätöksenteossa, niin voidaan kysyä, että onko se kulmakivi, jonka varassa tämä rakennelma, vai onko se jalokivi, joka tuodaan vain kaapista juhlahetkinä näytille ja sitten viedään takaisin kassakaappiin. Ja tämä jälkimmäinen on ollut enemmän niin kuin nousussa, että me säilytämme tämän. Mutta onko kukaan teistä pitkästä aikaa kuullut politiikasta puhutaan ikään kuin duurissa, myönteisesti? Kun sanotaan, että jokin asia politisoidaan, niin ei se ole kehumisessa tarkoitettu. Ja se, jos sitten halutaan tehdä oikein selväksi, niin sanotaan, että puoluepoliittinen, niin se on semmoinen lopullinen tuomio jonkun asian, että se on puoluepolitisoitu. Niin sitten, kun mä olen aloittanut kaupunginvaltuustossa samana vuonna, kun Tuija on syntynyt, ja meillä on ihan riittävästi haarukkaa, vaikka hänkään mikään nuori enää. Ei todellakaan. No kun katsoo Eerokin tässä, niin, mutta sitten tämä... Kun katsoo faktoja, niin ihan on totta. Että minkä takia politiikasta puhutaan tällä tavalla kielteisessä, niin siinä on tietysti monta seikkaa. Yksi on tämä vanha suomalainen ja pohjoismainenkin perinne, että on Tukholman tie tai Pietarin tie, että poliitikot on niitä herroja, kreivejä, jaarleja, herttuoita siinä välissä, jotka kiusaa kansaa. Jos keisari tietäisi, niin keisari panisi herrat kuntoon. Jolloin tulee tämmöinen negatiivinen arvoviritys. Sitten se, mihin puhuttiin, Eero Vissiin puhui siitä keskustelusta, niin meidän poliittiselle keskustelulle on ominaista, joka on pikkusen toisenlainen ja oikeastaan aika paljonkin toisenlainen kuin Ruotsissa. Ja se on se, että meillä edellytetään, että sillä, joka nostaa ongelman keskusteluun, on myöskin täysin ratkaisu. Mm-hmm. Mutta meillä vierastetetaan, tämä koskee aivan erityisesti päättävässä asemassa olevia poliitikkoja, että jos he nostavat, että tämä on ongelma, mutta että pohditaan porukalla vähän, että miten tämä ratkaistaisiin, niin kyllä Turun Sanomat viimeistään pistää sitten, että on siinä tyhmä poliitikko, että kehtaa tämmöisiä tulla puhumaan, eikä edes ratkaisua. Niin meillä edellytetään tilannetta, jolloin vastausten lukumäärä ylittää kysymysten lukumäärä ja unohtuu se, mitä on kysytty alun perin. Ja sitten meillä on eräitä näitä tilanteita, jolloin puhutaan esimerkiksi parlamentarismista, joka on, ja minusta se parlamentarismi, joka on meillä käytössä, on luonteeltaan eduskunnan enemmistön ja hallituksen välistä yhteistyötä. Mutta se mediassa tuodaan aika usein sillä tavalla esille, että se on eduskunnan ja hallituksen välistä kilpailua vallasta. Mitä se ei ensisijaisesti ole, koska meillä, ja varsinkin Suomessa, jossa on traditio pyrkiä enemmistöhallituksiin. Ja sitten taas, kun puhutaan tästä ryhmäkurista, niin sillä on kovin kielteinen vaikutus ihmisten mieliin. Mutta ei meillä ilman ryhmäkohesiota, jos asiaa voisi katsoa vähän sivistyneemmin, niin kuri on kuulemma ruman sana. Niin ei meillä olisi parlamentaarista järjestelmää,
Meillä olisi aamupäivällä enemmistöhallitus ja iltapäivällä vähemmistöhallitus, ja sitten välillä kyselytunnilla ei hallitusta ollenkaan. Ja se, että meillä on eurooppalaisittain hyvin harvinaislaatuinen parlamentarismin sovellutus, joka harvinaislaatuistuu ilmeisesti ensi vaaleissa vielä enemmän, kun tulee näitä keskisuuria puolueita, todennäköisesti pikkusen enemmän. Niin me olemme kuitenkin pärjänneet siinä kohtalaisen hyvin. Ruotsissa on ollut aivan toisenlainen perinne, samoin Norjassa vähemmistöhallitukset vuosikymmenien mittaan ovat olleet jopa hallitseva muoto. Ja se tarkoittaa sitä, että se poliittinen kulttuuri on ollut pikkusen toisenlainen. Ja kun kysytään ryhmäkurista, niin minusta on ihan selvää, että meillä on kahdenlaisia puolueita. Niitä, jotka soveltavat ryhmäkuria, ja niitä, jotka soveltavat ryhmäkuria. Mutta se toinen porukka ei tunnusta sitä, mutta toinen tunnustaa. Kun katsotaan yhtenäisen äänestämisen eduskunnan pöytäkirjoista, niin mun hypoteesini olisi se, sä voit oikaista sen, että ei mitään erityistä eroa ole sillä, että millä tavalla äänestetään ryhmittää noin yleisissä lainsäädäntöasioissa, koska työ tehdään valiokunnissa ja tuodaan suureen saliin, että sillä käyttäytymisellä, mitä eduskunnassa äänestäminen on, ei oikeastaan mitään. Mutta se, että sitovien ryhmäpäätösten ideana on se, että kaikilla siihen osallistuvilla on vastuu, ja että kaikilla siihen osallistuvilla on sama päätös ja pääsy informaatioon, samaan informaatioon, oikeus saada sama tieto ja sitten miettiä, missä ollaan. Ja kun mä heitän senkin määritelmän, että eduskunta koostuisi 200 kansanedustajasta, niin eduskunnan toimiva yksikkö on eduskuntaryhmä. Haluttiin tai ei, se on kaikissa puolueissa eduskuntaryhmä, ei yksityinen kansanedustaja. Ja mehän tulemme varmaan tämän kuuluisan imperatiivisen mandaatin kieltoon jossain vaiheessa, mutta sitäkin on tulkittu tavalla, joka huipentui Turun yliopistossa erään tohtorijuristin julistukseen muutama vuosi sitten, että eduskuntaryhmät ovat perustuslain vastaisia. Hän on edelleen tohtori ja en vitsi mainita mitään nimiä. Mutta palaan tähän, kun en myöskään meinaa pajatsoa tyhjentää kokonaan, niin meillä on tapana keskustella erittäin negatiivisesti politiikasta, poliitikoista ja niin poispäin. Jos panette merkille radion tai television uutisten lukijan, joka haastattelee asiantuntija, joka silloin tällä jopa on asiantuntija, niin hän ei sano poliitikot, vaan hän sanoo poliitikot. Ne on semmoisia. Nehän nyt tietysti, eikö niin, tohtori? Jolloin ilmasto on sellainen, että poliittisilla päättäjillä on aina ikään kuin puolustusasema edessään. Ja se pikkusen joskus hermostuttaa noin kerran 5 vuodessa, mutta joka tapauksessa se on vakava kysymys. Jos me saisimme kulttuuria sillä tavoin muutettua, että politiikasta keskusteltaisiin niin kuin muistakin asioista, ja mä sanoisin siihen, että kyllä politiikka on likaista peliä. Se on melkein yhtä likaista kuin inhimillinen toiminta yleensäkin, mutta ei ihan yhtä likaista, koska se on niin julkista. Mennään tästä eteenpäin ja voin sanoa kyllä, että politiikka, jos se likaa ainakin tutkijan maine ja puoluepolitiikka tappaa sen. Voin sanoa, että on aikamoinen ero, kun aikaisemmin olin tutkija ja opettaja Helsingin yliopistossa. Ja nyt on titteli Kalevi Sorsa-säätiön toiminnanjohtaja, niin aika lailla eri lailla pannaan monessa paikassa sanomani näkemykset esitetään tai tulkitaan. Mutta lähdetään tästä replikoimaan mieluummin tiivisti ja lyhyesti. Tuijalla oli heti jotain. Ehkä tähän puoluekurijuttuun, että jos katsotaan niitä äänestyskattoja, niin niitähän on katsottu, niin jonkun verran siellä näkyy eroja, mutta se oleellinen ero kai siinä on, että miten ryhmät, kun ne äänestäjilleen ilmoittaa, että onko puoluekuri vai ei ole.
niin ne ryhmät, esimerkiksi vihreät, joilla, jotka äänestäjilleen ilmoittaa, että ei ole ryhmäkuria, niin me kerrotaan se koko paketti. Me kerrotaan se, että meillä silloin, kun me ollaan hallitusvastuussa, niin se ryhmäytyminen tapahtuu niin, että meillähän ryhmässä, toisin kuin muissa ryhmissä, niin salainen asiat on käsitelty meillä etukäteen. Meidän ryhmä ei vuoda, mutta se ryhmän jäsenet on eduskunnan informoitujen joukossa siis ihan eri tavalla kuin muualla, koska meillä kansanedustajat sitoutuu päätöksiin vain, jos he ovat voineet oikeasti etukäteen niihin osallistua. Ja sitten jos ilmoittaa, että ajoissa ja siinä vaiheessa, kun sen tiedon saa, että tämä ei mulle käy, niin siitä ei seuraa mitään rangaistusta miltään osin. Seuraavissa vaaleissa pääsee ehdolle mitään epävirallista sakinhivutusta. Se olisi kovin järkevää muillakin. Niin ole. Ja tästä seuraa se, että silloin jos vihreä kansanedustaja päätyy siihen, että hän kuitenkin näkee sen kokonaisuuden ja äänestää hallituksen kannan puolesta silloinkin, kun se ei ole hänen ihan 100-prosenttisesti oma kantansa, niin hän ei voi mennä takaisin äänestäjille ja sanoa, että enhän se minä, mutta kun ne muut. Sitä vaihtoehtoa ei tässä järjestelmässä ole, koska äänestäjä kysyy, että miten niin? Sulla on täysi oikeus äänestää toisin, miksi et äänestänyt? Ja tämä järjestelmä poistaa yhden semmoisen niin kuin kaksilla korteilla, kaksilla raiteilla pelaamisen mahdollisuuden, joka taas sitten ryhmäkuripuolueessa usein nähdään, että sitten mennään sinne kentälle. Marjatta Vehkaoja tuntee tämän hyvin ja sanotaan, että minen kyllä olisi, mutta kun se johto ja kun meillä on tämä tapa. Että se, niin kuin se jokaisen pitää kantaa itse vastuu siitä, mitä kompromisseja on valmis yhteisen edun hyväksi tekemään. Sitä tarkoittaa se, että ei ole rangaistuksia ja että saa olla eri mieltä. Eero, sitten Jenni. No, näin minäkin kyllä sen ryhmäkurin palttiaralla on mielen. Se on mun mielestä se yleinen ryhmäkurikeskustelu on niin kuin ihan höpinää. Siis kun ihmiset, jotka miettii, että tuleeko puoluetoiminta, sitten sanoo, mutta kun se ryhmäkuri, niin kuin siis, se on omituista se ajattelu, että kun politiikkaan tutustuu, niin sittenhän se yleensä aukeaa, että ei tämä nyt ole mitään niin mystistä touhua. Jotta hieman vielä tätä perustaa sitten jatkokommentteja varten laajentaisin, niin myöskin mietin, että tällä hetkellä demokratia on tietynlaisessa kriisissä sitten, jos katsotaan äänestysprosentteja ja muita, mutta kyllähän tässä kaikessa niin kuin heijastuu tämmöinen, että tämmöinen kuluttajahenkinen yhteiskunta, individualistinen yhteiskunta, missä sitten nuori ihminen pystyy vaikuttamaan siten, että ostaako sitten niitä tavallisia kananmunia, vastaako luomukananmunia, ostaako normisähköä, ydinsähköä, vastaako tuulisähköä, itse ostan tuulisähköä, käytän luomumunia ja autoni on nyt sitten Suomen ensimmäinen bioetanolilla kulkemaan konvertoitu ja näin poispäin, mutta moni jättää sen niin kuin vaikuttamisen tämmöisiin niin kuin asioihin, koska ne on helpompia tapoja, ikään kuin kuluttajana voi suoraan vaikuttaa. Ja sitten samaan aikaan niin on tämä individualismi on aika suurta ja sivistystä ei hirveästi arvosteta. Ja tämä kaikki tekee sen, että tämmöinen kollektiivinen päätöksenteko, niin se on niinku työlästä. Etenkin nuorelle porukalle, koska sitten se kollektiivisuus, jotta se kollektiivinen päätöksenteko voi toimia, niin tarvitaan luottamusta, jonkinnäköisiä yhteisiä arvoja, mitkä sitten luo sitä sitoutumista siihen yhteiseen päätöksentekoon. Mutta sehän taas vaatii ajankäyttöä ja kuuntelemista, keskustelua. Ja se vaan tämän päivän yhteiskunnassa niin on tavallaan hirveän paljon tämmöisiä suorempia tapoja, että sen oman tunnon saa puhtaaksi, kun lähettää 10 soittaa siihen nenäpäiväkeräykseen. Ja tässä ei ole mitään pahaa siis tässä. Mutta tämä on jotenkin, ja että se, kyllä tämä pelkästään on niin kuin puolueiden niin kuin mädännäisyyttä, vaan että kyllä tässä on yhteiskunnassa jotain laajempaakin tämmöistä. Onko se mädännäisyyttä ollenkaan, jos on vaan murrosta? Juuri näin. Sanotaan, että demokratia on hidas ja jähmeä järjestelmä, kun se edellyttää niin paljon aikaa ja keskustelua toimijakseen. Jenni, miten tämä suuren johtajan kaipuu? Sitä viitattiin Tarja Halosen puheenvuorossa sitä, että demokratian kanssa huonosti sopii semmoinen johtajatyyppi yhteen. Onko se käsitteellinen mahdottomuus? Miten poliittinen johtajuus ja demokratia on linkitettävissä? No, nyt kyllä pistit niin pahan, että hän ei kyllä ihan herkästi vastata, mutta jos saa miettiä sitä hetki aikaa, mä tuun tuohon myöhemmin. Mun on pakko palata tähän ryhmäkuriin vielä tähän asiaan. Eli siis eduskuntaryhmäthän, niidenhän varmaan voi tästä puhua ehkä enemmänkin, niin kuin eduskuntaryhmien asema on voimistunut puolueeseen
aika merkittävästi tässä viime vuosikymmeninä tai parina, mutta ne on ollut täysin niin kuin villejä kortteja näin lainsäädäntö, että niillä ei ollut minkäännäköistä virallista asemaa. Et nyt vasta vuoden alusta on saatu niin kuin, niistä on tehty oikeustoimihenkilöitä. Onko se vaikuttanut mitään tähän? Mutta vaan tähän, kun viittasin tähän perustuslain pykälään kansanedustajan riippumattomuudesta, niin hallituksen esitys halusi siis tehdä eduskuntaryhmiin kuulumisesta kansanedustajille pakollista, mutta perustuslakivaliokunta totesi sen nimenomaan tämän pykälän vastaiseksi. Eli, mutta että oikeustoimihenkilöllisyys, mikä on myönnetty eduskuntaryhmille, niin mahdollistaa tämmöisten sopimusten tekemisen, esimerkiksi ryhmäkurista, että on olemassa nämä hallitusryhmien yhteistoimintasäännöt, joita tämä nimeltä mainitsematon turkulainen professori on esimerkiksi julkaissut Politiikka-lehdessä, mikä ei ole mitenkään ollut mikään ei-julkinen asiakirja missään tapauksessa. Mutta niin, siis eduskunnan, että missä määrin tavallaan eduskunnassa, että missä määrin parlamentti on tämmöisen dissensuksen tai tämmöisen erimielisyyden punnitsemisen deliberaatio, nimenomaan deliberaare, tämmöisen punnitsemisen ja arvioinnin ja vaihtoehtojen esittämisen näkökulma, millä lailla sitä voidaan. Niin mä oon ehkä pikkasen tutkijana jossain määrin huolissa, niin kun on valiokuntia tutkinut niin, ja kansanedustajahaastatteluita tehnyt, niin jossain määrin se voi olla vaikea paikka jossain tärkeässä, varsinkin hallitusohjelmista, jotka on valtavasti paisunut. Ne on itse asiassa, katsoin, että 77% Kataisen ensimmäisen hallituksen hallitusohjelma verrattuna taas Vanhasen toiseen. Että on kymmenkertaistunut hallitusohjelmien pituudet ja niiden ohjaavuus on lisääntynyt tässä samanaikaisesti. Niin tavallaan, että tehdään niin, tavallaan, että jos ne on tärkeitä hallituksen esityksiä, ne on tärkeitä ja ne viedään sit tarvittaessa kirjan mukaan, niin kuin ehkä tunnette tämän, että mennään sen hallituksen esityksen mukaisesti, niin siellä kansanedustajan haastatteluja tehneenä niin on nähtävissä sellaisia huomioita, että ne on aika vaikeita paikkoja tietyllä lailla, just jos ajatellaan tätä deliberaatiota, eli haastetaan, katsotaan vaihtoehtoja, esitetään eri näkökulmia, että se deliberaatio tapahtuu kyllä siellä valiokunnissa, mutta se, että onko siellä sitten mitään merkitystä, niin se on taas sellainen kysymys, johon mä en ota niin kuin kantaa, mutta näin. Voin vakuuttaa, että 50-luvulla, kun punamulta hallituksia tehtiin, niistä tuli kilometrin pituisia, kun joka ikinen maataloustulon lain pykälä ja miljardi piti saada siellä neuvoteltua, että se pitäisi sen hallituksen aikana. Että osattiin sitä aikaisemminkin, että ei uusi keksintö, mutta Tuija. Ehkä tähän pohdintaan, että miksi se kansalaisaloite, kuuluuko mun ääni, oli mulle niin tärkeä, miksi sen sinne perustuslakiin pehmeästi houkuttelin, jos jyrääminen on väärä termi. Ja siis lopulta eduskunta lähes yksimielisesti oli kanssani niin, samaa mieltä, mutta jossain määrin varmaan käytin ministerin valtaani, kun sitä muutosta esittelin. Ja hyvin avoimesti, tässä ei ole ollut mitään salaista, olen hyvin ylpeä tästä toiminnastani. Niin yksihän sen nyt jo nähty, ja tätä me epäiltiin jo silloin valmiiksi, että sivuvaikutus, ei päätavoite on, että nämä kansalaisaloitteet joissakin tilanteissa, joissa tosiasiassa puolueet menee kaksilla raiteilla, jopa hallitusvastuussakin, ilmoittaa äänestäjille näyttävillä profiileilla kahta kantaa, ja sitten pestään kädet tällä niin vakiintuneella. Mä luulen, että niissä sun haastatteluissakin sä oot monen kuullut kuitenkin sanovan, että olihan siellä hyviä vasta-argumenttejakin, mutta kun tämä on hallitusohjelmassa. Se on yksi osa tätä suurta niin kuin politiikan luotettavuuden purkumetodia, kun ei kanneta vastuuta omista teoistaan, niin se, että kansalaiset nyt 50 000 ja sitä suuremmalla joukolla saa tuotua vaalien väleilläkin jotkut asiat testattavaksi, ja toivottavasti nyt kaikki valiokunnat noudattaa tätä, mikä oli se tarkoitus, että ne valiokuntakäsittelyn jälkeen pakotetaan äänestykseen vielä suuressa salissa, niin tulee olemaan prosessi, joka osittain tätä punninnan läpinäkyvyyttä lisäävät, koska mä nyt jo tiedän, että osa näistä kansalaisaloitteista, niin niiden motivaatio ihmisten allekirjoittaa se on ollut se, että ne on ollut pettyneitä siihen, että heille on vaalikampanjoinnissa luvattu jotain, jota sitten edustaja tai puolue ei ajakaan, kun hallitus on muodostettu. Ja tämähän on, niin kuin taas tulee tänne vaalien välillä tsekkausmahdollisuus. Tämä tasavertainen avioliitto on loistava esimerkki tästä.
Sitten jos me katsotaan vaalikoneen vastauksia, niin asianhan olisi pitänyt olla päivänselvä ajat sitten. Ja jos me katsotaan itse asiassa hallituspohjaakin, niin asian olisi pitänyt olla päivänselvä. Mutta eipä toistaiseksi olekaan vielä päivänselvä. Ja nyt kansalaiset tulee välistä ja pakottaa poliitikot ulos, että sitten seuraaviin vaaleihin mennessä jokainen nykyinen edustaja joutuu ihan oikeasti sanomaan, mitä mieltä hän tästä asiasta oli. Pertti. Tähän ryhmäkuriin, niin sanottuun ryhmäkuriin, niin musta on ihan selvää, että tämmöisten rangaistusten käyttäminen ei ole tätä päivää. Siis ei sinne semmoisia, kun se tahtojen taistelu tapahtuu muualla. Mä muistan puoluekokouksessa 75, jolloin Tuija oli 10-vuotias, niin Jyväskylässä mietittiin sitä, että mitä puolueen sääntöjen 5. pykälän rikkomista seuraa. Ja se oli se, jossa pahin oli puolueesta erottaminen. Jonkun mielestä se oli palkinto, mutta Pärre Föörös, joka oli oikeuden puheenjohtaja Helsingissä, oli valiokunnan puheenjohtajana, ja eräs varsinaissuomalainen varatuomari, Arppu muistaa sen hyvin, tuli saliin, mä olin myöskin siinä sääntövaliokunnassa, kysyttiin, että minkälaisia sanktioita pitäisi asettaa. Se oli siis 75 vuonna. Hän huusi ovelta, että herra puheenjohtaja, ehdota valoisa yksinäisselli, joka oli rikoslain mukaan eräs rangaistus. Se kuvasi tiettyä murrosta, mutta se ei tarkoita sitä, että parlamentarismi voisi toimia ilman eduskuntaryhmiä. Se ei missään toimi. Ja sitten se, että ei Suomessa ole millään tavalla ainutlaatuista se, että äänestetään ryhmittäin. Euroopan parlamentti äänestää ryhmittäin suurin piirtein, niin kuin meilläkin ei siellä paljon noita poikkeamisia tapahdu. Ja se on se, että tämä imperatiivisen mandaatin kielto, kun siinä sanotaan, että kansanedustajan toimessaan on noudatettava totuutta ja noudattava lakia, eivätkä häntä sido mitkään muut määräykset, niin ei häntä voi sitten kieltää kuulumasta ryhmäänkään. Se oli vain se, että sanktioita ei saa eduskuntatyöhön liittyvästi tulla, se sitä vain tarkoittaa. Mutta sitten ihan tähän, kun Tuija sanoi, hän esitti vertailu, että mitä vihreä sanoo äänestäjälle, mitä sosiaalidemokraatti sanoo, jolloin vihreä sanoo avoimesti ja demari joutuu selittelemään. Niin et sä ole ollut meidän kaikissa vaalitilaisuuksissa. Minusta ei tämmöistä yleistystä voi tehdä. Tainnut mainita sosiaalidemokraattia tässä yhteydessä ollenkaan. Ei tarvinnut. Nyt mä en voi sille mitään. Mä kuuntelin ihan toista ryhmääkin. Mutta. Saathan sinä. Ei, me olemme tottuneet siihen. Näistä puhutaan avoimesti nimiä mainitsematta. Otetaan kohta pari yleisökysymystä lyhyttä, mutta sitä voitte miettiä niitä valmiiksi. Mutta mä olisin halunnut kuulla vielä enemmän mielipiteitä tästä kansalaisaloiteideasta. Ja siitä on nyt hyvin lyhyt kokemus toistaiseksi, mutta ja sehän on vähän sen tyyppinen, että kukaan ei voi, se on niin hyvä asia, että ei kukaan voi olla vastaan tällaista demokratian elementtiä, mutta onko siinä se vaara, että se sitten toisaalta jollakin tapaa syö niin kuin eduskuntavaaleissa tehtyä valintaa ja mandaattia ja niin kuin edustuksellista legitimiteettiä, että sitä voikin peruuttaa tavallaan antamansa mandaatin siis äänestäjät kesken kauden jollakin tapaa joissakin asioissa, koska nehän on aina tarkasti rajattuja yksittäisiä asioita, ja kun taas valitaan eduskuntavaaleissa, niin valitaan koko paketti. Tarja Halonen viittasi tähän luottamuselementtiin. Oliko Eero sulla tästä? No joo, kyllä. Tämä tilanne, minkä kuvasit ehkä ilman polemisoiden, niin kyllähän tämä on tietyllä tavalla totta, ja tämä kehitys ehkä laajemminkin, niin on mun mielestä vähän siitä, en tiedä voisiko olla tämmöistä ajatuksen kulkua taustalla, että kun niitä vahvoja johtajia kaivataan, niitä ei enää ole. Päätöksentekoa on demokratisoitu, purettu sitten ylimpien poliitikkojen valtaoikeuksia, luotu tämmöinen demokraattinen päätöksentekojärjestelmä. No, tästä on seurannut sitten se, että kun ei enää ole niitä vahvoja yksilöitä, jotka pystyy sitten jyräämään sitten kotimaisin tai ulkovaltojen sitten avuin
sen päätöksen läpi, niin sitten on alettu niin kuin osana New Public Managementia ja muutakin niin tuomaan tätä strategisen julkisjohtamisen ajatusta ja sitä, että pitää tehdä hallitusohjelmaa, tämmöistä selkeää ohjelmapaperia, millä sitten niin kuin tehdään se päätöksentekoa johtava asiakirja, mihin sitten vedotaan joka tilanteessa tämmöinen strategia. Sama kuntatasolla tehdään kuntastrategioita. Itsekin kunta-alueen johtamista opiskelevana ja näissä hommissa olleena ja kuntastrategioiden parissa olleena, niin näähän on hirveän hyviä asioita. Nämä tuo lisää tehokkuutta päätöksentekoon ja tietyllä tavalla helpottaa poliitikkojen hommaa, koska jää vähemmän sitä pelitilaa. Mutta samaan aikaan nämä on osa siirtymistä sitten tämmöistä, sanotaanko kiinalaista tai neuvostotyylistä 5-vuotissuunnitelmajohtamista kohti, joskin se on heikompaa täällä, koska niin kun tämmöisen 6 puolueen hallituksen kyky jalkauttaa näitä ei ole yhtä vahva kuitenkaan kuin tämmöisessä 1 puolueen järjestelmässä. Mutta tämä on vähän niin kuin se, että onko tämä hyvä juttu vai ei, koska tämä tekee sitten siitä politiikasta virkamiesmäisempää tietyllä tavalla. Päätöksenteon tehokkuus, ennakoitavuus lisääntyy, mutta samaan aikaan tämmöisen poliittisen keskustelun, poliittisen taistelun, sen politiikan likaisen puolen, missä oikeastaan se politiikan rikkaus, niin sen tila vähenee. Tämä oli hyvin sanottu. Jolloin sitten tulee nämä kansalaisaloitteet taas peliin, joilla voidaan sitten poimia niitä yksittäisiä asioita ohi tämän tämmöisen niin kuin fiksatun ohjelmajohtamisen. Ja tämä on niin kuin ehkä tämmöinen asetelma tässä on tietyllä tavalla olemassa, ja tämä ei ole pelkästään niin kuin positiivinen juttu, ja, tai toisaalta jos nyt ei oteta kantaa tähän näin niin kuin tutkijan näkökulmasta, niin kyllähän se poliittisen päätöksenteon se polttopiste niin siirtyy siihen kohtaan, kun sitä hallitusohjelmaa työstetään. Et jos aikaisemmin sitä politiikan agendaa on väännetty tässä niin kuin arkipäivisiä tässä näin, nyt se väännetään sitten siinä sen pikkusen ennen ja jälkeen eduskuntavaalia. Ja se, että kuinka läpinäkyvä se prosessi on. Ottamat kantaisin, onko tämä hyvä vai huono juttu, siis ylipäätään tämä, että tehdään tämmöisiä, mennään tämmöiseen ohjelmajohtamiseen, mitä moni meistä varmastikin haluaisi, jos saisi niin kuin itse päättää, että miten tätä hommaa tehdään. Mutta tämä, että miten me tehdään tämä prosessi, tämän hallitusohjelman työstäminen ja sen asiakirjan työstäminen avoimeksi, niin tämä on varmasti niitä kysymyksiä, mitä pitäisi enemmän miettiä. Että se on vähän niin kuin kuntastrategioiden teko, että joissain kunnissa se kehittämispäällikkö sen kirjoittaa siinä edellisenä iltana ja se on tossa noin. Jossain taas sitä sitten väännetään tämmöisillä niin kuin seminaareilla pari kuukautta sitä. Ja siltikin, onko se sitten demokratia, että jokainen pääsee sanomaan. Että joku sihteerihän siellä sen kuitenkin kirjoittaa. Tuija Stenne. Niin, mä palauttaisin tähän nyt tämän edustuksellisen demokratian kriisin suhteessa muihin Pohjoismaihin. Että siinä vaiheessa, kun jos niin kuin, tämä hyvinvointivaltio pitää mut hengissä sinne, ennustettuun 80-90 vuoteen, niin Suomessa on näillä näkymin tilanne, jossa 30-40% ihmisistä äänestää eduskuntavaaleissa. Meillä on nyt jo asuntoalueita ja alueita. Mitä idempänä, pohjoisempana, mitä miehempi, mitä huonommin koulutettu, sitä todennäköisemmin kuuluu jo nyt ryhmiin, joissa 30% ei ylity äänestysaktiivisuudessa. Ja tämä trendi näyttää jatkuvan. Niin sitten jos me niinku, mitä erinäisimmin keinoin yritetään tehdä sitä, että ihmiset saisi kokemuksen, että kannatti sanoa mielipiteensä, kannatti osallistua, niin siitä näkökulmasta minusta se niinku ajatus, että kansalaisaloitteesta täytyy ensisijaisesti lähestyä, että onkohan siinä jotain pahaa, kuulostaa minusta todella väärältä kysymykseltä. Mun mielestä meidän kannattaa kokeilla kaikkia niitä keinoja, jotka altistaa ihmiset tässä Suomessa, toisin kuin muissa Pohjoismaissa, sittenkin sille kokemukselle, että olipas mielekästä keskustella, puhua, vaikuttaa. Jos sitten eduskunnan enemmistö on toista mieltä, niin se todennäköisesti moniin saa aikaan semmoisen, että okei, seuraavissa vaaleissa tavataan. Mä uskon, että sillä kansalaisaloitteella on edustuksellisen demokratiankin osalta pelkästään niin kuin aktiivisuutta, erilaisia pettymyksen tai hyväksynnän tunteita, niin kuin lisääviä keinoja. Ja jos me niin kuin ajatellaan, että siellä jossain tilanteessa joku yksittäisen kysymyksen nostaminen on väärin jostakin kulmasta, niin musta se on niin kuin näin pieni ongelma sen jättimäisen ongelman suhteessa, että me vaan hyvin koulutetut kaupunkilaiset naiset kohta äänestetään paljon. Sehän sopii mulle tietysti oikein hyvin, mutta ei se nyt mitään demokratiaa ole. Näinä vuosina mullekin sopii. Jenni. Niin on just nämä demokraattiset innovaatiot, eli just tällaista osallistuvan demokratian, suoran demokratian, deliberatiivisen demokratian
erilaiset muodot, eli just tällaiset kansalaisraadit ja erilaiset minipopulukset, ja niitä on maailmalla erilaisia, ja niitä on Suomessakin jonkun verran nyt tässä näin kokeiltu, mutta vaan Sveitsin mallista, kun tupataan sanoa, että suora demokratia on konservatiivista, ja Sveitsissä, jossa ihan valtavasti äänestetään ja tehdään näitä aloitteita, ja niistä tosissaan on sitten suora äänestys, niin tosissaan noin 7% menee läpi, niin sitten täällä helposti voisi sanoa, että no eihän niillä ole mitään merkitystä, että tavallaan ei ihmiset tee sitten enää niitä, mutta päinvastoin Sveitsissä ihmiset ahkerasti tekee edelleenkin, vaikka niiden todennäköisyys menestyä on aika vähäinen sitten, kun ihmiset pääsee suoraan niin kuin vaikuttamaan ja äänestämään, mutta on nähty niin kuin just hyötyä, että se herättää keskustelua näistä asioista, jotka on sitten siinä äänestyksen alaisena, ja sen takia mun mielestä nämä kansalaisaloitteet on hirmu tärkeitä just siinä mielessä, mutta just se, mitä me ei olla nyt, ja mä en tiedä, onko se aikaakaan, just se, että mikä on se julkisuuden rooli tavallaan, miten näitä asioita käsitellään julkisuudessa, tavallaan debatoidaanko siellä, ja näin, mutta et just ja mitä joku kuoteis sanoi, että kansalaisaloitteet voisi toimia tämmöisen puoluedemokratian varaventtiilinä, että tavallaan, että jos kaikkia asioita ei voi niin kuin saada sitten hallitusohjelmaan, niin sitten mennäänkin niin kuin vähän mutkan kautta, mutta en mä ehkä tätäkään välttämättä näkisi minään kovin vaarallisena ainakaan näin nopeasti ajatellen. Enemmän mä pohtisin just sitä, että jos puolueet on, niin kuin nyt näyttäisi siltä, että se puolueen edustaminen ja se, miten puoluedemokratia toimii, ei välttämättä nauti niin suurta luottamusta, jos se on ikinä sellaista, kun on luottanutkaan, mutta on just se, että mistä niitä tavallaan niitä syötteitä poliittiseen järjestelmään tulee, jos puolueet tosissaan on jollain lailla menettänyt sen välitystehtävän, sen kansalaisyhteiskunnan ja tavallaan sen valtion välillä. Eli ne on, puolueista on tullut tämmöinen valtiolaivan osa, joka on aika jäykkä ja jämähtänyt. Tämmöinen. Otetaan yleisökommentteja, terävät, lyhyet kysymykset ja kommentit ensin tästä. Mä olisin halunnut palata tähän eduskunnan toimintatapaan suhteessa hallitukseen. Kun meillä on hallitusohjelmat ja enemmistöhallitukset, niin siihen nähden mun mielestäni niin se toimintatapa, mitä harjoitetaan edelleen eduskunnan valiokunnissa, sen panos-tuotos-suhde on todella heikko. Siitä realiteetista johtuen, että hommat on päätetty jo hallitusohjelmaa niin kuin tehtäessä. Ja mä oikeastaan lähtisin siitä, että enemmistöhallitukselle on annettava se mandaatti, mikä se on saanut. Sen pitää pitää sitä yllä. Ja kun tämä on se realiteetti, siellä on veto-oikeus, niin kuin tiedetään, hallitusosapuolien kesken, ja vain yhteisellä päätöksellä voidaan pilkkuakaan muuttaa, niin jos nyt sitten valiokunta kuuntelee 150 lausunnonantajaa ja sen työn tuloksena on, että tästä ei niin kuin voi tästä kirjasta poiketa, niin kuin tuli esille, ei millään tavalla, niin onhan se nyt aika kummallista. Se on aika erikoinen niin kuin työskentelytapa. No, mikä on vaihtoehto? Voisiko ajatella sitten niin, että erikoisvaliokunnat, ja silloin suljen tietysti perustuslakivaliokunnan erityisesti tästä ulkopuolelle, koska se tarkastelukulma joka tapauksessa kaikkiin hallituksen esityksiin jää. Voisiko ajatella, että erikoisvaliokunnat pystyisivät siirtämään työnsä painopistettä enemmän aikaan, joka tulee hallitusohjelman jälkeiseen elämään, koskee enemmän hallitusohjelman jälkeistä elämää. Eli virittäisikin avauksia oman alansa aiheista tavallaan seuraavia kierroksia varten. Ja nyt tullaan tähän Eeronkin puheenvuoron sillä tavalla, että saataisiin ikään kuin keskustelua aikaan vaalien välilläkin, eikä olla semmoisessa tilanteessa, kun de facto nyt ollaan, että ne hallitusohjelmat, ties millä keinolla missäkin puolueessa, kääritään kokoon ja media kertoo, kuinka hätäisesti se sitten todella tapahtuu. No, mulla on se käsitys, että brittiparlamentissa tähän suuntaan on erityisvaliokunnat siis työskennelleetkin. Että tavallaan se menee enemmän läpihuutojuttuna se aineisto, minkä hallitus syöttää sinne sen niin kuin ohjelmansa perusteella. Ja sitten se painopiste niin kuin lähdetään niin kuin etsimään sen jälkeiseen elämään ikään kuin ratkaisuja sitten näissä erityisvaliokunnissa. Ja minusta silloin tultaisiin vähän samaan aihepiiriin kuin josta keskusteltiin kansalaisaloitteiden kohdalla.
Eli se antaisi tilaa myös parlamentin sisällä ikään kuin virittää tällaisia aiheita vakavassa mielessä, joihin sitten ehkä myöhemmin voi puuttua. Ne oli kokemuksen myötä tuolleita kommentteja. Tämä on täältä muita kysymyksiä, kommentteja. Hei, eli keskustelu on enimmäkseen käsittynyt nyt tähän edustuksen järjestelmän muutokseen ja edustuksen järjestelmän korjaamiseen. Paneelin otsikkona oli kuitenkin edustuksesta vai suoraa demokratiaa. Toivoisin nyt vähän täsmällisemmin tästä suorasta demokratiasta. Eli tämä suomalainen kansalaisaloite on tällä hetkellä enemmänkin niin sanottu asiallista aloite. Eli tosiaan tehtävänä on nostaa asioita tähän agendalle kansalaisilta, mutta ei niinkään siirtää päätösvaltaa kansalaisille. Eli jos puhutaan nyt varsinaisesta suorasta demokratiasta ja suoran demokratian kansalaisaloitteista, niin näettekö, että tällä nykyisellä kansalaisaloitelainsäädännöllä olisi niin kuin potentiaali kehittyä, ja että voitaisiin pikkuhiljaa mennä enemmän kohti sitä, mistä toki lyhyesti nyt mainittiin, eli tästä Sveitsimallista. Eli mikä on teidän kantanne siihen, että tulisiko kansalaisaloitelainsäädäntöä kehittää kohti sitovia kansanäänestyksiä? Sieltä vielä yksi kommentti ennen kuin pannaan panelistit asialle. Itse asiassa oli just samaa kysymässä, että minkä takia, mikä on tausta ja mikä on nykytila sille, että Suomessa ei ole sitovia kansanäänestyksiä, ei sitovaa valtiollista kansanäänestystä eikä sitovaa kunnallista kansanäänestystä. Että Saksassahan on osavaltiotasolla mahdollisuus järjestää sitovia kansanäänestyksiä, jos tietty osa asukkaista niin kuin vaatii ja esittää sitä. Ja nyt just toissa sunnuntaina Berliinissä äänestettiin energia- ja kaasujakeluverkoston takaisin kansallistamista. Se on tällä hetkellä Vattenfallin hoidossa, ja Hampurissa äänestettiin syyskuussa samasta asiasta energia- ja kaasujakeluverkoston takaisinottamisesta kunnalliseksi toiminnaksi, ja pari vuotta sitten Berliinissä äänestettiin vedenjakeluverkoston takaisinottamista. Ja Berliinissä silloin 2 vuotta sitten kansa päätti kansalaisaloitteesta ja kansanäänestyksessä, että se kansallistetaan se vedenjakeluverkosto, ja Hampurissa päätti kansa, tämä tavallaan lopputulos oli se, että kaasu- ja energiaverkosto kansallistaa uudelleen. Berliinissä oli hilkulla. Ja siellä oli isosta rahoista kysymys. Berliinissä oli arvioitu, että maksaisi kaupungille 2-3 miljardia euroa. Hampurissa tämä uudelleen kansallistaminen tulee maksamaan 1,5 miljardia euroa, ja tämä vedenjakelun kansallistaminen Berliinissä tulee maksamaan 1,2 miljardia euroa, josta siis kansanäänestyksessä päätettiin pari vuotta sitten, ja nyt valtuusto teki just tällä viikolla päätöksen, että se toteutetaan. Et minkä takia Suomessa ei ole sitovia kansanäänestyksiä, esimerkiksi kunnallisia kansanäänestyksiä? Pelätäänkö edelleenkin jotain kustannuksia, vääriä päätöksiä? Otetaan tästä kierros panelisteilta. Suomi ei taida olla kansanäänestysten luvattu maa. Lähdetään sieltä päin, Eero, Tuija ja niin edespäin. Joo, en ole kansanedustaja, mutta poliitikon rooliin kuuluu se, että pitää kaikissa tietää kaikki sitten ilmeisestikin, niin Tervetuloa. Mutta mennään tähän valiokuntatyöhön, niin nämä erikoisvaliokunnat, tämä on ihan mielenkiintoinen tämä ajatus sitten siitä, että tulisi erikoisvaliokuntia, jotka herättäisivät sitten keskustelua niistä sitten tulevan hallituksen tai tulevaisuuden aiheista. Ja tämä on tietysti, tämä ajatus on ensi kuulemalta, tämä on hyvä, mutta sittenkin niin tämäkin on mun mielestä aika teknokraattinen. Koska tavallaan sitten, enkä siis tyrmää nyt ajatusta, mutta jos nyt mietin sitä, koska tällä hetkellähän esimerkiksi katsotaan, että keskusta ei ole hallituksessa, niin ainakin Suomen Kuvalehden tietojen mukaan he tekevät silti hyvinkin aktiivista tulevaisuustyötä seuraavia hallitusohjelmaneuvotteluita varten. Ja jokainen puoluehan tekee sitten aktiivisesti SDP:ssä työryhmissä, mitä on parisen kymmentä, niin siellä tehdään sitä työtä, missä mietitään niitä tämänhetkisiä näkökantoja ja myös sitten tulevaisuuteen liittyviä aiheita. Ja sieltä tulee ikään kuin sitten niitä puhtaita ideoita, joiden kanssa sitten voidaan riidellä. Eli tavallaan jos on sitten tällainen parlamentaarinen erikoisvaliokunta, niin siinähän sitten luodaan sitä niin kuin konsensusta, missä sitten niin kuin mun ja Jussi Halla-ahan pitäisi olla samaa mieltä sitten siitä asiasta. Mä mieluummin teen sen sitten siinä SDP:n omassa työryhmässä, ja sitten katsotaan, että seuraavassa hallituksessa onko siellä se Jussi Halla-aho vai ei, vai vesitänkö mä sen. Oletko jo? Oletko sinä siellä myös? Tämäkin on hyvä kysymys sitten. Mutta siis tavallaan sitä ei voi tietää, olenko koti-isänä vai veistämässä hirsiä. Tulevaisuudesta ei voi tietää, mutta vastuullisesti on yritettävä ajatella silti. Mutta tämä on tavallaan mielenkiintoinen, että kuka tekee sitä valmistelua ja miten siitä valmistelusta saadaan semmoista, että sillä saadaan parempi tulevaisuus Suomeen ja miten sitten näin, että se on hyvää se sisältö. No sitten näistä suorasta demokratiasta ja näistä, niin sitovia kansanäänestyksiä, miksei näitäkin nyt voi harkita, mutta kyllä se pitäisi tarkkaan miettiä, että mitä tässä tehdään, että jos nyt hieman
kärjistä, niin ei se voi olla vain siitä kyse, että tarjotaan elämyksiä sille syrjäytyneelle itäsuomalaiselle, jotta sitten korkean äänestysaktiivisuuden omaavilla etutöölössä asuvilla julkishallinnossa työskentelevillä naisilla, jotka äänestää aktiivisesti, niin olisi niin kuin hyvä mieli. Ja nämä olisi nyt aktiivisia nämä niin kuin heikosti äänestävät tyypit. Et eihän tässä niin kuin, ei tämä demokratiakaan voi olla semmoista pelkkää niin kuin elämysten tarjoilua. Ja mulle niin kuin ensisijaisesti, olen sosiaalidemokraatti, siihen sisältyy tämä demokratiaelementti, mutta ensisijainen asia on ne asiat, mitä me tehdään tässä yhteiskunnassa. Ja tämä on niin kuin tämä, että mikä on sitten järjestelmän ja sitten yksilöiden välinen työnjako, tai mikä on järjestelmän ja sitten tämän kansakunnan välinen työnjako. Ja onko tämä, onko kyse, että kansakunta vastaan järjestelmä, vai se, että järjestelmä on sitten toteuttaa sen kansakunnan tahtoa? Vai onko näin, että yksilöt tai suuryritykset sitten ajaa tämmöisiä suuria sitten kansanäänestysaloitteita ja muita läpi? Että kyllä mun mielestä politiikkaan kuitenkin kuuluu olennaisena osana se kokonaisuuksien hahmottaminen. Ja se, että jos me ei siihen voida luottaa, että poliitikot ymmärtää kokonaisuuksia, käyttää aikansa, että perehtyy siihen hommaan, oikeasti hankkii tietoa, niin kyllä sekin kertoo siitä, että eletään aika suuressa epäluottamuksen yhteiskunnassa. Mutta olen omasta mielestäni niin näitä kansalaisaloitteita ja muita, ja mun mielestä on aika hyvä tämä nykyinen kansalaisaloite, mikä meillä Suomessa on. Jos verrataan vaikka siihen, mikä on europarlamentissa tai EU-aloite, mikä on käytössä, niin siinähän komissio voi itse päättää, että lähettääkö sitä parlamentille edes käsiteltäväksi. Niin se on tavallaan aika ironinenkin systeemi. Että tämä on aika hyvä nyt tämä Suomen tilanne mun mielestä tällä hetkellä, mutta ei näitä kritiikittömästi niin kuin pidä tehdä. Eikö se ollut kyllä ihan alun perin ihan selvää, miten eduskunta ottaa ne käsittelyyn? Ei, mutta siinä tuli tunnustusta. Joo, kiitos siitä, työstä. Mutta mahdollisesti väärinkäsityksen oikaisemiseksi. Se, kun mä käytin termiä, että altistetaan sille kokemukselle, että kannatti osallistua, sillä ei ole mitään tekemistä jonkun elämysnarkkariuden kanssa. Se on aivan fundamentaali kaikissa, niin oikeusministeriön kuin yliopistojen tutkimuksessa esiin tuleva seikka, minkä takia niin moni suomalainen jättää kaikki vaalit väliin ja varsinkin ne kunnallisvaalit, jotka olisivat heidän kannaltaan aivan tärkeä. Jos nyt yhtään uskallan niin kuin leikkiä, että mikä voisi olla sosiaalidemokratian kannalta tärkeintä, niin varmasti se, että ketkä ihmiset eivät tänä päivänä äänestä kunnallisvaaleissa, äänestäisivät oman etunsakin näkökulmasta kunnallisvaaleissa. Ja heiltä se vastaus joka paikasta tulee, sellainen syvä epäluottamus siihen, että sillä ei ole mitään väliä. Ja sitten kun sitä ruvetaan syvähaastattelemaan enemmän, niin siellä tulee ihan, se on ihan rationaalinen, kokemusperäinen, ihan jo koulusta lähtenyt läpi yhteiskunnan työpaikoilla ja sitten kunnallispolitiikassa, että sillä ei ole ollut merkitystä, että on yrittänyt osallistua. Joten se, mitä mä sanon, että altistetaan kokemukselle, että kannatti osallistua, se on hirvittävän vakava asia ja mä halusin. Sillä ei ole mitään tekemistä minkään kiksin kanssa tai minkään elämyksen kanssa. Mutta sitten näihin kysymyksiin. Paljon meillä on aikaa. On 5 minuuttia vielä aikaa. Okei, okay. Sitten mä sanon vaan lyhyesti. Marjotan idea paremmassa ajassa, mutta Suomessa ei ole puolueilla kansanäänestyksiä, sitovia kansanäänestyksiä, kannattavia kantoja kuin vihreillä. Ja sen takia mä ajattelin, että se mitä mä sain läpi perustuslakiin oli paras mahdollinen. Se on, tietysti siinä on semmoinen agenda, että ajatus on, että jos tämä vuosien varrella ehkä 20 vuoden sisällä osoittaa löytävän paikkansa, niin sitten saattaisi olla ilmapiiri toinen muuhunkin. Mutta mä itse ajattelen sitovista kansanäänestöä niin, että ne muutamat, jotka Suomessa on tehty, niin ne on tehty väärin päin, että kyllä aina ensin ne, joilla on palkka ja mandaatti, eli ammattipolitiikkojen pitää uskaltaa sanoa mielipiteensä, eikä niin kuin se kansanäänestyksen ajatus, jossa poliitikot pesee kätensä ja heittää vaikean kysymyksen koiralle luun, vaan aina ensin niin, että vastuunkantajat kantaa vastuunsa, mutta jos se on poikkeuksellisen iso kysymys, niin sen järjestäytyneen prosessiin ja läksyjen teon. Minusta Eero puhui tosi viisaita siitä asiapohjasta ja kokonaisuuksien ymmärtämisestä, niin sen jälkeen voisi ajatella, että jotkut asiat on niin tärkeitä, että ne vielä alistettaisiin kansanäänestykseen. Mutta easy, hitaasti asiat muuttuu. Meillä on historialliset syyt, joista puheenjohtaja tietää enemmän, miksi tämä ei muutu nopeasti. Pertti. Joo, minulla on 2 kertaa mennyt puheenjohtaja.
puheen niin kuin yli tästä, että vähän pitempään voi ehkä puhua, mutta mä edelleen sanoisin tästä, mikä on ominaista keskustelulle suorista, niin sanotusta suorasta demokratiasta, niin tässä otsikossa jo on se arvoarvostelma, että kansanäänestys on korkeampi demokratian aste kuin edustuksellinen demokratia. Kiistän tämän jyrkästi. Ja se, että jos kansanvallassa, demokratiassa kansa on kansanvallan lähde ja perusta, niin onko kansa myöskin poliittinen päätöksentekoelin? Jos sanotaan, että kansa on poliittinen päätöksentekoelin, mikä elementti demokratiassa on sen demokraattisuuden takaajana tärkeimpiä? Se on vastuu. Ne, jotka tekevät päätöksiä, myöskin vastaavat siitä. Niin suorassa kansanäänestyksessä ei ole lainkaan tätä elementtiä. Ja minusta ei ole oikein myöskään se sen, tämä on puhtaasti kokemusperäistä tietoa, johon liittyy myöskin aika suuri joukko esiintymisiä yliopistolla, niin ei ihmiset itse asiassa ole hirveän kiinnostuneita siitä, että he saisivat osallistua, että koettaisiin poliittinen systeemi ikään kuin esteeksi poliittiselle päätöksenteolle. Useimmat ihmiset eivät juurikaan ole kiinnostuneita siitä, että heitä vaivataan päätöksenteossa, vaan että joku hoitaa heidän asiansa kunnolla. Mutta sitten jos ei hoida, niin demokratia kyllä toimii ja hän saa niin kuin kuuluukin kuulla kunniansa. Ja minusta se filosofia, joka liittyy tähän suoraan kansanäänestykseen, on pikkusen liikaa teologiaa. Että me emme mieti, mitä se vastuu on. Ja joka tapauksessa, kun puhutaan tästä deliberatiivisesta kulttuurista, niin kun miettii, miten se sopisi tähän eduskunnan työhön, niin millä tavalla lait sitten säädettäisiin, jos eduskunta puhuisi vain niistä asioista, jotka eivät ole juuri tällä hetkellä käsillä. Ja se, että eduskunnan valiokunta, joka työskentelee hyvin paljon eri tavalla kuin Britanniassa ja aika tavalla eri perusteilla kuin Ruotsissakin, niin kyllä siellä, mä nyt olen ollut eduskunnasta pois jo toistakymmentä vuotta, että mä puhun varmaan pehmeitä menneistä, mutta kerron sen jutun, että kun tämä Pekkas-sopimus aikanaan tehtiin, niin siinä oli eräänä osana työttömyysturvalaki, joka oli 45 pykälän mukainen. Ja Matti Pekkanen oli sen suurin sopimuksen koko juoksija valiokunnassa asiantuntijana kuultavana. Hän sanoi, että hän ei tiedä tästä laista yhtään mitään, mutta sen hän tietää, että pilkkuakaan ette muuten muuta. No me muutimme 44 pykälää 45 joksenkin perusteellisesti, eikä tullut hallituskriisiä. Ja Tarja Halonen sanoi, että hän aikoo kirjoittaa väitöskirjan aiheesta Matti Pekkanen luonnollisena ja juridisena henkilönä. Mutta tämä on sikäli vakava kysymys, että tämä deliberatiivinen kulttuuri, siis se, että käydään keskustelemassa, yllättäen kuunnellaankin, mitä joku sanoo, niin ei se oikein eduskunnan puitteisiin sovi, koska se pitää taas sitten sisällään sen että olisi kyse hallituksen ja demokratian ja eduskunnan välisestä valtakilpailusta. Eihän se ole siitä kysymys, vaan meidän parlamentarismimme aivan olennainen elementti on hallituksen ja eduskunnan enemmistön välinen yhteistyö. Mutta siinä on yksi ongelma, joka on mä luulen, että Tuijakin on kiinnittänyt siihen huomiota ihan ministerinäkin ollessaan, niin kyllä kai on niin, että tämä parlamentarismin perussääntö, joka lähtee siitä, että eduskunta valvoo hallituksen työskentelyä, hallituksen on nautittava eduskunnan luottamusta, tai jos ihan tarkkaan sanotaan, niin hallituksen jäsenten on noudatettava. Niin se, että kyllä se on voimassa silloinkin, kun meillä on vahva enemmistöhallitus. Mutta meillä on tietty tendenssi siitä, että hallituksen yliote eduskuntaan käytännössä tulee niin suureksi, että tämä valvontavelvollisuus on enemmän teoreettista.
ja siihen pitäisi kiinnittää huomiota, ja se on ainoastaan poliittisen kulttuurin kysymys, että hallitus tunnustaa sen, että se on, toimii eduskunnan luottamuksen varassa, myöskin enemmistöhallitus. Ja tällä hetkellä, näinä vuosina, viime vuosina, se ei ole mennyt minusta hyvään suuntaan. Mutta ainahan hallitus voi tehdä niin sanotun kabinettikysymyksen, asettaa ehdoksi jatkamiselle sen, että tämä ja tämä laki viedään läpi. Ja budjetti menee aina läpi eduskunnassa tietyllä hyvin pienellä toleranssilla, niin kuin sen täytyy mennä. Eihän muuten maan taloutta voida hoitaa. Joku voi sanoa, että ei nytkään voida näköjään hoitaa, mutta se on sitten toinen juttu. Mutta tämä tilanne, että eduskunta rupeaisi kovasti keskustelemaan eduskunnan puitteissa siitä ja luomaan, käsittelemään vain tulevia asioita, niin silloin meidän pitäisi miettiä, että miten korvataan se eduskunnan vallanmenetys, joka kuitenkin on olemassa. Ja ihan viimeksi sanoisin sen, että minusta on väärin myöskin luoda sitä kuvaa, että kyse on ihmisten ja politiikan välistä suhteesta. Kyllä niitä ihmisiä on aika paljon puolueessakin. Ja se, että kuuluu puolueeseen, niin kyllä ne kuuluvat, ne eivät ole vastakohta, vaan kanssakilvoittelija, jos saisi olla vähän teologinen tähän loppuun. Jenniltä vielä teräviä loppulauseita, pari kappaletta. No mä niin kuin tästä deliberaatiosta. Mä taas näkisin puolestaan, että se ajatus siitä parlamentissa käytävästä deliberaatiosta olisi nimenomaan sillä lailla, että se niin kuin jalostaisi, parantaisi edustuksellisuutta siinä mielessä, että kun mahdollisimman paljon näkökulmia, ja mä en ole tässä millään lailla kiistämässä, että puoluedemokratia on jotenkin hirveätä ja kamalaa, mutta lähinnä se, että jos sallittaisi vähän enemmän niin kuin sitä harkitsevaa ja punnitsevaa ja haastavaa keskustelua, niin voitaisiin... Miten se käytännössä hoidettaisiin? No mä valiokunnissa suljettiin ovia takana. Joo, ei pystytä tässä ratkaisemaan. Mutta silloin tavallaan voidaan ehkä tuoda sellaisia näkökulmia, jotka ei olisi välttämättä edustettuna siellä parlamentissa, koska kaikki ei äänestä, että tavallaan siinä olisi tämmöinen... Tämmöinen ideaali. Ja sitten ihan lyhyesti tuohon valiokuntakysymykseen. Suomalaisilla valiokunnilla on siis kansainvälisessä vertailussa tai pohjoismaisessa vertauksessa meillä on tosi suuri se luonnosauktoriteetti, eli me saadaan muuttaa, mutta siis heikko agendan kontrolli. Eli se, mitä valiokunnat työstää, ne jauhaa hallituksen esityksiä. Ja Suomessa siis on maailmalla lähes eniten lainsäädännön määrä on siis aivan huikea meillä. Että sekin on semmoinen, että mikä on osoitus miksi sen huonoudesta? Niin, on valtavan paljon. Siis, että valiokunnat, kun puhut tästä panostuotossuhteesta, niin siellä on kyllä kovasti tehdään töitä. Mut en mä tiedä, mä oon miettinyt sitä, että voisiko valiokunnalla ajatella, että heille voisi myöntää tämmöisen niin kuin lainsäädännöllisen aloiteoikeuden, mikä heiltä puuttuu. Samalla kun kiitämme panelista, ja voimme katsoa tuonne seinälle, jossa lukee, että valta kuuluu kansalle, ja vastata sillä Paavo Haavikon kysymyksellä, että kun kansa saa vallan, niin kuka sen saa? Sitä me joudumme jälleen pohtimaan. Kiitokset panelisteille. Kiitos. Mutta ennen kuin päätämme seminaarin, niin haluan pyytää Alain Bloit esittelemään sitä Queries Phebsin magasiinia ja julkaisua, joka täällä on ollut jaossa, ja jos jossakin vielä on, niin ottakaa ihmeessä mukaan. Jääkää vielä siihen, ja sen jälkeen pääsemme lopullisiin loppusanoihin. Kiitoksia. Puheenjohtaja, mä saan käyttää minuutin tässä välissä. Täällä on hyvä viitata joitakin kysymyksiä ja ehkä vastauksiakin, jotka hänen nousi tässä esille, mutta hän joudui poistamaan. Eli mä heitän ilmaan, että seuratkaa nyt sitten, josko meillä olisi mahdollisuus jopa jatkaa keskustelua joko viittaamalla tai Foundationin sivuun. Somessahan me kaikki ollaan nykyään. Ladies and gentlemen, thank you very much for attending this event. Thank you very much, Mikko and all the team of the Calivi Sorcier Foundation. I'm working from FEPS in Brussels, and we're having a very strong collaboration with Calivi Sorcier for many years now. And this event, this topic, especially in
ahead of the European election is fundamental for us, and I hope also for you. In this context, we decided to launch a new magazine. It's a European progressive and opinion magazine, because we believe that as a laboratory, as a think tank, opinion, debates is fundamental. So we distribute to most of you today this new magazine Queries, and I know that it's a very long day and you're ready to leave this, so we'll just show you a video with the background, and I wish you a nice evening. Thank you very much. I strongly recommend to follow Queries, which is available online, isn't it? Yes, and I
the same time, I can say that you should follow FEP's website in general, because there are a lot of good connections, what is happening in European politics around Europe and in progressive movements and think tanks in Europe. Samalla tietysti kehoitan seuraamaan Kalevi Sorsa-säätiön nettisivuja, joiden perusteella pysyy kaikkein parhaiten selvillä siitä, mitä meidän ajatushautumme piirissä tapahtuu, ja tilatkaa meidän tiedotuslehteä, niin pysytte niistä myös selville. En ajattele mitään laajempaan yhteenvetoa tämän päivän teemoista tehdä. Ehkä kaksi seikkaa nostan kuitenkin esiin. Meillä on tänä vuonna Suomessa on vietetty 150-vuotisjuhlavuotta sen kunniaksi, että Suomessa on ollut 150 vuotta yhtäjaksoista parlamentaarista toimintaa, parlamenttitoimintaa. Ja se kieltämättä on eurooppalaisessa mittakaavassa aika ainutlaatuinen jatkumo. We have continuity of 150 years of parliamentary activities in Finland, and if you look at the European countries and compare, that is a rather unique unique record, we can say. And when I listened to that session on democracy promotion, it came strongly to my mind that also Finland, why we have succeeded in this kind of a long tradition of democracy, is that we needed time to learn what democracy is and participation. I mean, Finland wasn't even independent, but part of a Russian Empire. And when it gained the independence, we already had institutions, we had traditions of democratic participation. And I think that is one very important reason why Finland survived the bloody turmoils of 20th century with a democratic parliamentary system through those tough decades. Toinen asia, jonka nostaisin esiin. Ehkä aika vähän puhuimme täällä kuitenkin tästä eurooppalaisen poliittisen agendan ja demokratian suhteesta. There was rarely mentioned the dirty F-word called federalism. It was touched early on, but I think this question will be debated a lot in the coming winter and in the spring. What stuck to me from Bruno Liebhaber's and some other comments is that we shouldn't divide the challenges for democracy, that they are either on a European level or in the national level. Actually, those same tensions are tearing apart both of those levels. And I think this is something we do have to realize and think, that we don't build up such a dichotomy that European level is not functioning democratically, because exactly the same forces that make the European level democracy difficult actually is dividing our nations on a national level. And I think this is something to understand this is to fight against two simple populist answers to questions concerning democracy. I thank you all for participation, for presentations, for discussions, for listening to us. I especially thank our interpreters who made it a tremendous job today. And lastly, but not least, I would like to thank our staff at the Kalevi Sorsa Foundation, who has made the practical arrangements and the program possible. We have Merja, Hildur, Kaija, Eetu, and two aunties, which I warmly thank you. I hope I meet you all many times at our debates and at least next year in a policy and research day. Thank you. Let's make the democracy work.